Tähän on tullut oikeastaan yksi sellainen asiakysymys, johon melkeinpä liittyen antaisin poliisille vastausmahdollisuuden. Liittyy ihan siihen, että miten nuori itse tekee rikosilmoituksen. Eli miten nuori tekee rikosilmoituksen? Totta kai tietysti aika paljon vaikutusta on sillä, että minkälainen tapahtuma on kyseessä. Jos on, niin kuin poliisikielellä sanoisin, verestapahtuma, eli on tapahtunut joku seksuaaliväkivaltatilanne, niin totta kai jos se on hetki sitten tapahtunut tai sanotaan muutaman päivän sisällä, niin ehdottomasti poliisille soittamalla ihan 112:een. Sitten tietysti oikeastaan paras tapa on se, että jos on jonkunnäköisestä tämmöisestä seksuaaliväkivallan tilanteesta kysymys, niin on se, että menee ihan sinne poliisilaitokselle ja tekee siellä sen rikosilmoituksen, jolloin parhaalla tavalla saa varmasti sinne tämmöisen lapsirikostutkintaan erikoistuneen poliisin sitten saman tien ottamaan sitä ilmoitusta vastaan. Totta kai jos kyseessä on joku tämmöinen niin kuin lievempi tai vähäisempi teko, niin myös sitä sähköistä rikosilmoitusta voi käyttää poliisi.fi. Ja jos on, niin kuin aikaisemminkin mainitsin, ihan tämmöisestä vihjeestä tai vinkistä tai epäilyksestä kysymys, niin sinne poliisin nettivinkkiinkin voi jättää ilmoituksen siten, että jättää sinne omat yhteystiedot, eli silloin sitten otetaan, poliisi ottaa yhteyttä sitten ja tarvittaessa ja kysyy lisätietoja ja niin edelleen. Niillä mä lähtisin ehkä eteenpäin. Hyvä, kiitos. Sitten tässä tulikin kysymys liittyen sitä, että miten voi nuoren kanssa keskustella, jos tietää, että poliisitutkinta on kesken tai että se on vasta tulossa. Ja tämä on tietysti todella tärkeä kysymys, koska moni on jo tietoinen siitä, että sitten jos kyselee liikaa, niin saattaa olla huoli siitä, että sekoittaa ikään kuin nuoren omia muistikuvia asioista. Ja tämä on tietysti siis tilanne sekä silloin, kun nuori alkaa jotain kertomaan tai jos epäilee, että nuoren on kohdistunut seksuaalirikos, niin täytyy olla vähän varovainen sen suhteen, että mitä kysyy nuorelta. Ja jos ajatellaan nyt tilannetta, aika usein itse asiassa kysytään, että millä tavalla voidaan tunnistaa nuoren tai lapsen hyväksikäyttöä tai sitä, että heihin on kohdistunut seksuaalista väkivaltaa, ja vastaus on, että yleensä me ei voida sitä tunnistaa. Me voidaan tunnistaa, että nuori tai lapsi voi huonosti, että jotain ehkä hälyttävää on, mutta täytyy olla hyvin varovaisia sen suhteen. Itse seksuaaliseen hyväksikäyttöönkään ei liity sellaisia spesifejä oireita, joiden perusteella voitaisiin jotenkin olla jossain määrin varmoja siitä, että nimenomaan tällainen kokemus on taustalla, vaan siinä voi olla paljon muutakin. Ja ehkä vielä palaisin siihen, mitä itse asiassa monet puhujat on viitanneet siihen, että nuorilla, kun tämä seksuaalinen kehitys on sellainen askarruttava asia ja siinä pohtii, että mikä on se oma identiteetti ja muuten ensimmäiset kokemukset voi olla ehkä vähemmän, niihin voi liittyä huolia tai pelkoa tai pulmia tai voi olla, että on tehty asioita, joita ei olisi ehkä halunnut, vaikka kyseessä ei ole ollut mikään sinällään mikään rikos. Paras tapa varmaan aikuisen ammattilaisen, joka toimii nuorten ja lasten kanssa, on siis uskaltaa puhua yleisemmin, kysyä, että onko seksuaalisuuteen liittyen jotain, mikä sua askarruttaa. Se ei ole mielestäni ollenkaan johdattelut. Voi tavallaan osoittaa, että tästäkin aihepiiristä voidaan keskustella. Tai voi tutustua johonkin materiaaliin, on se sitten netissä tai kirjan muodossa, ja sanoa, että tässä voit katsoa tätä aineistoa, että jos tästä herää kysymyksiä, niin voidaan siitä puhua. Sitten jos lapsi tai nuori tosiaan on jo, tiedetään, että poliisi on kuulemassa hänet, tai on kuullut, mutta ei ole varmuutta siitä, että missä vaiheessa se rikostutkinta, rikosprosessi on meneillään, niin voi ilman muuta kysyä, että millainen tilanne se sun mielestä oli, ja onko jotain erityistä, haluatko siitä kertoa, mutta ja jos nuori lähtee kertomaan vaikkapa, että no itse asiassa hän kysyi tuommoista ja tuommoista, mutta mun oli tosi vaikea kertoa, niin voi ehkä kysyä, että onko jotain, mikä olisi helpottanut sitä ja ehkä niin kuin auttaa lasta tai nuorta valmistautumaan siihen seuraavaan, mutta ei ehkä menemällä niihin yksityiskohtiin, vaan pikemmin just puhua siitä kokemuksesta, että millaista oli. Nyt omalta koneeltani Matleena. Jostain syystä omalta koneeltani, oma kone nyt vähän tilttasi, niin mä en näitä, jos on tullut uusia kysymyksiä tuon jälkeen.
Mutta jos ei, niin tämä oli itse asiassa aika lailla sellainen kysymys tai se aihe, josta olisin halunnut muutenkin puhua vielä tässä lopussa, että ei pidä toisaalta missään nimessä pelätä puhua näistä aiheista. Että ehkä se ainut, mitä välttäisin, on se, että välillä rikostutkinnassa tulee tai poliisille ilmoitetaan tapauksia, joissa nuori voi huonosti ja on ehkä hoidossa, ja sitten hoidossa hänelle ehdotetaan aika suorasukaisesti, että sulla on ehkä jotain seksuaalista väkivaltaa käynyt, ja tämän välttäisin. Minusta tämä on vähemmän onnistunut lähtökohta keskusteluun, vaan avoimemmin, eli onko seksuaalisuuteen liittyen jotain, mikä sinua huolestuttaa tai mistä haluaisit puhua. Et tosiaan on muistettava se, että monella ihmisellä yleensäkin ja monella nuorella on kokemuksia seksuaalisesta kanssakäymisestä, jotka ehkä voi olla jopa traumaattisia, vaikka ne ei olisi itsessään rikoksia. Poliisissa näkee jonkin verran näitä nuorten välisiä tilanteita, joista tulee rikosilmoitus, jotka voi olla sellaisia, että ei varmaan ollut kyse siitä, että kumpikaan olisi halunnut toista loukata, vaan ehkä sellaista epävarmuutta ja osaamattomuutta, jossa ajattelen, että nimenomaan seksuaalikasvatus olisi se, mitä haluttaisiin heille tarjota. Eli tilanne voi olla vaikka se, että jos on tällainen, on poika ja tyttö, heteroseksuaalinen suhde ja tyttö on halunnut olla pojan kanssa, mutta sitten siihen liittyen on ollut jokin asia, mihin hän ei olisi ehkä ollut valmis, mutta hän ei ole sitten kehdannut sanoa, että ei haluakaan, ja sitten jälkikäteen on kokenut sitä ahdistavana, niin en tiedä, onko edes niin kuin ensisijaisen lapsen edun mukaista ajatella sitä rikosasiana, vaan pikemmin ehkä sit sellaisena asiana, jota olisi niin hyvä, jos voisimme käsitellä jollain muulla tapaa. Vielä yhden asian, yksi asia, joka ei nyt itse asiassa tullut esille, ja nyt vasta jälkikäteen tuli itsellekin mieleen, että tästä olisi pitänyt ehkä vielä laatia joku semmoinen pieni puheenvuoro, mutta kun nuoret, tai me puhuttiin vähän, Maria Rossi ja minä molemmat viitattiin siihen, että sexting ja kuvien lähettely on aika tavallista, niin meillä on myös tietysti sellainen tilanne, että nuorelle pitää kyllä sanoa hyvin painokkaasti, että jos lähettää toisen, tai jos lähettää alaikäisten alastonkuvia muille, niin silloin tulee käytännössä tehtyä, syyllistyttyä rikokseen. Eli että meidän täytyy tavallaan myös varmistaa, että nuoret ymmärtää, miltä rikoslaki näyttää. Meillä on itse asiassa ollut nyt vanhuspoliisien tai erityisesti Marian kanssa on ollut keskustelua siitä, että ehkä tästä pitäisi laatia joku sellainen tietopaketti, jota voisi lähettää kaikille, jotka lasten ja nuorten kanssa toimii. Jos teillä on toiveita tai ajatuksia, ehdotuksia sen suhteen, niin lähettäkää vanhuistiimille, niin pyritään näitä huomioimaan. Ja itse asiassa nimenomaan tämä nuorten nettikäyttö, niin sitä ollaan nyt mietitty, että olisiko se semmoinen, mihin tarvittaisiin sellaista tietopakettia. Ja ehkä vielä se nyt tässä monet meistä on painottaneet sitä, että puhukaa nuorten ja lasten kanssa, niin se ei ole aina kovin helppoa ja ne nuoret aina haluaa heti lähteä keskustelemaan, että joo, itse asiassa mua onkin askarruttanut tämä yhdyntäasia, että millainen se ensimmäinen kerta tulee olemaan, niin ehkä sen varmistaminen, että tässä olisi aika hyvä kirja tai tämä on aika hyvä linkki, että annetaan heille sitä ja sitten todetaan, että jos jossain vaiheessa haluat puhua, niin puhutaan sitten, että varmistetaan, että se tieto on saatavilla. Mä pyydän nyt Barnahusin johtavan asiantuntijan, eli Taina Laajasalon tänne, ja joka saa sitten ikään kuin lopettaa tämän webinaarin ja kertoa vähän Barnahusin jatkosta. Ja tosiaan olkaa yhteydessä, jos on toiveita tulevia webinaarejakin ajatellen. Itsellä nyt ainakin tuli mieleen tämä nuorten seksuaalinen kasvu ja seksuaalivähemmistöt, sukupuolivähemmistöt, että miten tätä, tämä on yhä ehkä keskeisempi aihe tänä päivänä ja ehkä me aikuiset tarvitaan siihen myöskin vähän sellaista materiaalia, joka auttaa meitä toimimaan oikein. Kiitos Julia ja kiitos kaikki upeat puhujat täällä salissa ja ne, jotka olivat etänä. Tämä on ollut mun mielestä jälleen taas hieno webinaari. Tämä on nyt tässä sarjassa meidän kolmas. Ja jos vähän reflektoin tätä päivän aihetta ja sisältöä, niin kyllä tässä niin kuin ehkä erityisesti korostui se, että me ei saada unohtaa nuoria. Eli jos me puhutaan seksuaaliväkivallasta, niin nuoret on kuitenkin se niin kuin, silleen lukumääräisesti keskeisin ikäryhmä. Ja silloin kun me halutaan
heitä näissä kysymyksissä tukea, niin kyllä se on tärkeää, että me tunnistetaan se nuorten kehitystaso ja ne kehitystehtävät, joiden edessä he ajankohtaisesti on. Ja sitten ehkä se, mikä oli myös hyvä, että tässä tuli niin kuin tosi ihanalla tavalla esiin myös se, että me ei saada unohtaa kaikkea sitä positiivista, mikä liittyy seksuaalisuuteen, seksuaaliseen kehitykseen, digitaaliseen mediaan, ettei puhe muutu liian alarmistiseksi tai niin kuin pelon sävyttämäksi, vaikka puhutaankin tosi vakavista asioista. Ehkä hankkeesta sen verran kuulumisia tähän päivän aiheeseen liittyen, niin voisin sanoa sellaisen hyvän yhteistyön, joka meillä on käynnistynyt Seri-tukikeskusten kanssa. Haluan tässä yhteydessä kiittää Seri-tukikeskuksia ja tältä THL:ltä Katriina Biljutskinia. En tiedä, katsooko hän tätä lähetystä, mutta meillä on hankkeessa juuri tälle ikäryhmälle, eli nuorille ja nuorten tarpeisiin perehtyneitä työntekijöitä aloittamassa Seri-tukikeskuksissa eri puolella Suomea, jotka tarjoaa sitten psykososiaalista tukea nuorille, jotka on sellaisessa akuutin seksuaaliväkivallan tilanteessa. Ja tämä on nähdäkseni tosi tärkeä uusi avaus hankkeessa. Ja meillä on tulossa koulutustilaisuuksia. Tämä webinaarien sarja, niin en tiedä saako jatkoa, voitte esittää toiveita siitä. Meillä on vähän ollut ajatuksia, että tämän muotoiset webinaarit voisi jatkua, mutta sitten meillä on muita tilaisuuksia tulossa ja nyt kun koronatilanne näyttää vähän hurjalta, niin kaikki ne tullaan kyllä tallentamaan ja myös striimaamaan suorana. Ja seuraava tilaisuus meillä on toinen marraskuuta, tämmöinen isompi tilaisuus, alueellisia tilaisuuksia. Itse asiassa Helsingissä taitaa olla tällä viikolla jo seuraava, tiedot löytyy meidän hankesivuilta, mutta toinen marraskuuta, kuka kuulisi mua, otsikolla nimetty tilaisuus yhteistyössä Ensi- ja Turvakotien liiton kanssa, ja silloin puhutaan erityisesti vaikeista huoltoriidoista, joihin liittyy väkivaltaepäilyjä tai väkivaltaa ja lapsen tilanteesta niissä. Meillä on siellä hyvät kotimaiset ja kansainväliset alustajat. Vuoden lopussa julkaistaan Barnahus-verkkokoulu, ja siihen liittyen järjestetään myös julkistustilaisuus, jossa on sitten ohjelmaa, päivämäärä tulee meidän hankesivuille, sitä ei ole vielä päätetty. Ja sitten tammikuun 18. päivä on iso traumahoitoihin liittyvä seminaari, josta tarkemmat tiedot ilmestyy myös sinne meidän hankesivuille, ja tarkoitus on myös nämä sitten striimata. Eli jatkoa seuraa erilaisten koulutusten ja seminaarien ja webinaarien muodossa, ja jos on toiveita, että tämä tämmöinen puolen päivän webinaari sarja jatkuu, niin laittakaa meille aiheesta palautetta. Mut kiitos vielä kerran osallistujille, kiitos puhujille, ja palautelomake on tosiaan teille sinne tullut, ja me käydään tosiaan tarkasti läpi ne palautteet. Näihin kahteen edelliseenkin tuli hyvä informatiivinen palautepaketti, niin laittakaa myös tästä seminaarista ja webinaarista. Mutta ei sen enempää, eli me varmaan voidaan päättää tämä päivä tähän, ja kiitos kaikille. Lämmin kiitos.